Onnettomuuspaikalla jatkuu raivaustyö, jonka kuluessa on päivän mittaan löytynyt kuolleita ja pahoin silpoutuneita tai palaneita ruumiita. Aamupäivällä kello 11 kuultiin raunioiden alta valitusta tai avun huutoja. Tuolloin oli vielä ilmeistä, että raunioiden alla on joku säilynyt hengissä ja pelastusmiehistö alkoi avunhuutojen jälkeen raivata aluetta entistäkin varovaisemmin. Koko Lapuan patruunatehtaan parin 3 hehtaarin alue on räjähdyksen jäljiltä sekaisin. Vahvojen tiilirakennusten ikkunat ovat säpäleinä ja räjähdyspaikkaa lähinnä olevat rakennukset ovat vaurioituneet muutenkin niin pahoin, että niistä ovat muun muassa katot repeilleet ja seinätkin painuneet heikoimmista kohdista sisään. Räjähdys oli niin voimakas, että paineaalto särki asuintalojen ja liiketalojen ikkunoita vielä kilometrinkin päässä.